Heipä hei, tässä Sinisieppi, tervetuloa tänne mun YouTube-kanavalle. Tänään ajattelin kuvata viestejä rakkauselämään jollekin teistä ihanista katsojista. Erityisesti on nyt tässä kanavoitumassa viesti. Ja olen kyllä koko päivän tuntunut siltä, että sieltä jotakin viestiä on poloillansa, mutta nyt vasta sitten näin illan päälle sain aikaiseksi alkaa tätä tarot-videota kuvaamaan. Ja no niin, pitemmittä puheitta, pyydetään rakkauden enkeli paikalle. Pyydän saada olla korkeimman rakkauden valon kanavana tänään. Välittää ne viestit ja energiat, jotka on korkeimmaksi parhaaksi. Ota katsoja siellä. Tästä viestistä ne osat, jotka sydämessä resonoi, pitäen mielessä, että tämä on yleinen tulkinta, jos olet kiinnostunut henkilökohtaisesta tulkinnasta tai muista palveluista, niin löydät yhteystietoni tuosta alalaatikosta. Ja joo, lähdetään katsostelemaan sitten, että mitä viestiä täältä nousee tähän hetkeen tulevaan. Saanko viestejä rakkauselämään? Nyt katsotaan tällä kertaa rakkauselämään, mitä täällä nyt sitten nouseekaan. Pyydetään viestit, kortit, energiat. Sieltä hypähtää ensimmäinen kortti esille. Ja nyt on selkeästikin jollakin tämmöinen maanläheinen mieshenkilö siellä energiassa, jonka kanssa ollaan tekemisissä. Hän voi olla neitsyt, härkä tai kaurismerkkinen, tai sitten vaan muuten tämä lanttienergia kuvaa sitä hänen jalat maassa, tämmöinen järkiperäinen ihminen, ehkä varakaskin tai muuten vaan rahaura orientoitunut. Tämä voi myöskin kuvata semmoista niin kuin liiallistakin rahan perässä juoksemista tai jopa työnarkomaniaa. Mä katson, että tässä on sellainen mies kysymyksessä, jolle raha ja omaisuus merkitsee paljon, tai se uran luominen ja työ, se on hänelle kaikki kaikessa oikeastaan. Ja aikuinen tai sinua hieman vanhempi mies todennäköisesti kysymyksessä. Hän on energiassa. Katsotaan, mitä lanttien kuningas nyt sitten kertoo, jollakulla teistä on tällainen mies energiassa. Joo, siellä näkyy vähän semmoista huolehtimisen energiaa nyt. Tämä voi liittyä kyllä ihan tähän maskuliiniin. Mulla tulee kahdenlaista tietoa tästä nyt sitten, maljat 4. Suhteessa lanttien kuninkaaseen. Joku on tekemisissä mieshenkilön kanssa, jolla on kovasti niin kuin rahaan, uraan, työhön liittyvää painetta ja stressiä tällä hetkellä. On jopa niin kuin semmoista tosi paljon nyt semmoista huolienergiaa. En tiedä mitä lie hänen työelämässään on meneillään, mutta hän näyttää jotenkin semmoiselta neuvottomalta nyt tässä tilanteessa. Ja joku teistä on saattanut kysyä, että mikäs tällä miehellä on nyt oikein mielessään, kun hän ei kerro näistä asioista minulle, tai ajatteleeko hän minua, jos tässä on kysymys jostakin muusta kuin kumppanista. Tämä voi olla kumppanin energia, jolla on taloudellisia huolia, murheita, stressiä, painetta työelämässä, mistä ei kommunikoi välttämättä suoranaisesti. Ja se voi olla myöskin semmoinen, mikä niin kuin jollakin tavalla tulee sinun ja tämän henkilön väliin. Nyt minä saan sellaisen viestin, että tässä on niin kuin nämä rahatyöasiat nyt tällä miehellä niin mielessä, että niin kuin ei oikein mahdu energiaan mitään muuta, että hänellä menee niin kuin näitä asioita vatvoessa nyt sitten kaikki aika ja energiaa.
Ja tämä voi tulla sinun ja tämän henkilön väliin myöskin. Neloset on rajat, eli tämä rajoittaa nyt hänen jopa tämmöistä perhe-elämää. Eli vähän niin kuin, että nyt menee jollakin miehellä nyt sitten, jonka kanssa olet tekemisissä, niin raha- tai työasiat nyt rakkauden edelle tai perheen edelle, jos se on kumppanin energiasta kysymys. Ja tämä on voinut olla semmoinen asia, mitä et välttämättä ole tiedostanut, mutta olet saattanut epäillä sellaista olevan nyt tässä kysymyksessä, että mikähän sillä toisella on. Koska mulla tulee sellainen viesti, että joku teistä on kysynyt eritoten, että mitä tällä miehellä on sydämellään, jonka kanssa ollaan nyt tekemisissä. Joo, epäilemättä siellä on niin kuin paljon tämmöistä huolta, murhetta, taakkaa, miekat 10. Kuitenkin tuo tulee niin kuin käänteisenä tuohon, että lieneeköhän tilanne jollakin tavalla nyt sitten helpottamassa vai haluaako hän niin kuin etsitäänkö siinä, joo, mulla tulee sellainen mieleen nyt tuosta miekat 10, että niin kun tässä etsitään jonkinlaista ratkaisua, että saataisiin niin kun pääsi syrjään näistä niin kun huolista, mitä siellä on. Raskaita ajatuksia, taakkaa, stressiä. Joo, eli niin kuin semmoinen halu heittäytyä vapaalle tässä tilanteessa, ja tämä voi olla myöskin semmoinen niin kuin näkymätön taakka ollut, niin kuin sanoin jo aikaisemmin, sinun ja tämän henkilön välillä, mutta hieman positiivisempi kuitenkin tuo miekat 10 on, kun se käänteisenä tulee, että kenties onkohan tässä nyt tulossa sitten jotakin käännettä tähän tilanteeseen, että se olisi niin kuin ohi menevä. Mutta jotakin semmoisia tärkeitä päätöksiä tullaan tekemään ja niitä täytyy tehdä. Unisieppari merkitsee nytten sitten päätöksien tekemisiä. Ja nyt sitten niin tärkeitä päätöksiä täytyy tehdä, ja musta tuntuu, että nämä nyt liittyy tähän niin kuin uraan ja sitten työelämään, varsinkin tällä henkilöllä, jonka kanssa olet tekemisissä, mutta sitten sun osalta myöskin sinulla täytyy nyt tehdä oman elämäsi kannalta jotakin merkittäviä päätöksiä kenties tänä aikana. Mulle tulee poikkeuksellisesti tästä unisiepparista nyt sellainen viesti, että ikään kuin, niin kuin kehotettaisiin sinuakin katsoja fokusoitumaan nyt niin kuin omiin unelmiin, visioihin ja oman elämäsi suuntaan. Sinä et voi mitään tehdä tämän toisen ihmisen tilanteelle. Ja oikeastaan tulee sellainen, että ei kannata edes sekaantua siihen, eli anna hänen hoitaa omat sotkunsa itse ja sen sijaan keskity sinä niin kuin siihen omaan elämääsi ja mieti niitä asioita, että mitkä sinua inspiroi, innostaa, koska tämä kertoo myöskin niin kuin sydämen äänen kuuntelemisesta ja antaa sen ohjata valintoja, mutta valinnat näyttää olevan ajankohtaisia myös sydämen asioissa, koska olet kenties nyt tekemisissä henkilön kanssa, josta et oikein saa selkoa, onko tämä, johtaako tämä yhtään mihinkään, jos ollaan tapailtu tällaista ihmistä tai hän on ajatuksissa tai ex tai kuka hän nyt sitten onkaan, tai kysymyksessä voi olla myöskin kumppani. Tämä voi olla jotakin semmoista, mitä on nyt energiassa, sanoisinko niin kuin epävarmuutta ja epäilyksiä, jotka heijastuvat myöskin ihmissuhteisiin sillä tavalla, että ei oteta oikein niin kuin selkoa, ei ole varmuutta jostakin henkilöstä tai
aistitaan, että pinnan alla on jotakin meneillään, että hei, nyt ei ole kaikki kohdallaan, mä niinku aistin, mä tunnen tämän, mutta en oikein tiedä, mitä se on, ja hyvin epätodennäköistä, että siitä tullaan mitenkään sen kummemmin avautumaan sitten sauvojen hovipoika käänteisenä tähän tulee, ikään kuin olisi jotakin sanomattomia sanoja siellä ja asioita, joita niin kuin omilla tahoillaan pohdiskellaan, mutta ei jaeta ääneen. Kuitenkin jotakin keskeneräistä näkyy sinun ja tämän henkilön välillä. Ikään kuin ei oltaisi niin kuin katsottu kaikkia kortteja vielä loppuun asti. Ja sen takia voi olla niin kuin tässä tilanteessa, että jos on kysymyksessä joku kiinnostuksen kohde tai ex-kumppani, niin voi olla sellainen tunne, että ei pääse tästä yli eikä ympäri tai eteenpäin, koska jotakin on jäänyt kesken sinun ja tämän toisen osapuolen välillä. Sama pätee myös mahdolliseen parisuhteeseen, että tässä on niinku jotakin meneillään nyt sitten, mikä aikanaan inspiroi uusia ajatuksia, ideoita ja sitä selkeyttä, mitä ollaan odotettukin tähän tilanteeseen, tuo sitten tuo miekkojen ässä ja tuo on niinku ihan niinku semmoinen joku uusi ajatus selkeä. Odotetaan, että tilanteet niinku selkiintyvät. Ja mulle tulee tähän niinku sillä tavalla, että kun niinku tilanteet selkiytyy tässä erityisesti niinku työn ja rahan suhteen ja näiden niinku suunnitelmien, muiden suunnitelmien suhteen kuin rakkauselämän, niin se tulee selkiinnyttämään myös sitten sinun ja tämän toisen osapuolen välejä. Eli siinä on niinku semmoinen este tässä, että niinku molemmillaan omilla tahoillaan selvitä niinku semmoisia omia juttuja, mihin täytyy saada selkeyttä. Jokin kenties prosessikin voi olla meneillään siellä. Ajatusenergiaan, mitä näkyy tässä, jokin prosessi, täytyy saada uusia ideoita, mieli työskentelee kuumeisesti, jotta tulisi niin kuin joku läpimurto, on keskeneräisiä asioita, jotka eivät liity tähän suhteeseen, mutta toimivat tämän niin kuin suhteen esteenä jotenkin, että odota, että ensin selkiintyvät muut asiat, niin se tuo sitten selkeyttä myös sinun ja tämän henkilön välille. Eli oikeastaan semmoinen neuvo, että niin kun molemmat keskittyy hoitaan omat asiat kuntoon, niin sitten on otollisempi aika ja tilanne hoitaa kenties keskinäisiä välejä kuntoon. Joo, miekat 5 tähän tulee. Joo, mulla tuntuu tässä nyt sitten semmoinen viesti tulevan, että tässä koitetaan välttää jotakin niin kuin konfliktia tai ristiriitaa. Sellaista saattaa olla meneillään tällä hetkellä henkilökohtaisessa elämässä. Ja tämmöistä häiritsevää energiaa ei haluta sitten tuoda niin kuin tuohon ihmissuhteeseen mukaan. Eli jollakin tavalla odotetaan niin kuin tilanteen tasoittumista ja ajatusten selkiintymistä myöskin. Tässä näkyy semmoista hämmennystilaa, kenties mieshenkilö, jonka ajatuksista olet kysynyt, on tällä hetkellä niin kuin hämmentyneessä tilassa. Hän ei tiedä, mitä ajatella sinusta tai tästä tilanteesta, teidän väleistänne tai ylipäätään mistään, sillä hänellä niin kuin on joku tämmöinen henkilökohtainen ratkaistava asia siellä, mikä vie kaiken ajan ja huomion ja myöskin vähän niin kuin pakka sekaisin siellä ja siihen ei pidä mennä sohimaan niin kuin väliin, koska siinä voi olla niin kuin hermot kireällä ja kovasti painetta, niin senkään takia ei kannata liiemmin kysellä sitten liian aikaisin mitään.
niin semmoinen mulla tulee tästä mieleen. Kysytään tosta kortti sitten, joo. Joo, täältähän tulee tämä äiti maahan yhdistävä energia nyt sitten, tämä labyrintti äiti täältä saapuu, ja tämähän on hedelmällisyyden, runsauden, hyvän alun, jotakin on lähtenyt niin kuin lähtemässä nyt sitten niin kuin itämään uutta ja parempaa alkua. Rakkauselämässäkin tämä tuo kyllä niin kuin ajan myötä niin kuin kehitystä parempaan suuntaan. Ja, mutta niin kuin tässä ollaan niin kuin jollakin tavalla vasta alkuvaiheessa. Ja tämä on siinä mielessä niin kuin kärsivällisyyden viesti, että nyt on kärsivällisyyden aika sen takia, että siellä on nyt kovasti painetta. Semmoinen myötätuntoinen suhtautuminen voi auttaa nyt ihmissuhde asioissa, ettei koita painostaa ketään tai kontrolloida asioita, tilanteita liiaksi, vaan katsoo. Ehkä tämä feminiin energiassa oleminen merkitsee myös tietynlaista semmoista niin kuin passiivisuutta, että niin kuin kaikki on hyvin, minä olen rauhantilassa, ei tarvitse tehdä mitään, vaan antaa asioiden edetä omalla painollaan, niin paremmat ajat vielä sieltä koittavat, sillä tässä niin kuin jotakin semmoista hyvää, on niin kuin hyvää kehitystä tulee varsinkin sinulle, joka tätä tulkintaa kuuntelet siellä, niin tämä kertoo, että niin kun on jotakin alkua jollekin paremmalle tulossa, uudenlaista selkeyttä. Ja tämä voi olla myös äitiyskortti jollekin, joka niin kun on odottanut sellaista viestiä, että tulenko saamaan lapsen tai tuleeko minusta äiti tai jotakin tällaista. Tai se voi olla myöskin jonkin uuden bisnesidean tai yrityksen perustamiseen, mutta joka tapauksessa jotakin sellaista, mikä ei ole vielä näkyvillä, on tulossa eli syntymässä sieltä. Tämä on runsauden, hedelmällisyyden kortti, nyt hedelmällinen aika manifestoida vaikka jotakin uudenlaisia visioita. Mutta tuolla tuli tosiaan semmoinen viesti, että nyt sulla kannattaa katsoa sen sijaan, että murehtisit tai ajattelisit tätä toista osapuolta liiaksikin, niin nyt keskittyä myöskin niin kuin sen oman elämän ja oman onnellisuuden rakentamiseen muilla keinoin, niin kuin, muilla keinoin sillä tavalla, että ollaan niin kuin hyvässä energiassa siellä, niin semmoinen hyvä kutsuva rakkaudellinen energia vetää puoleensa. Ja tämä, nimenomaan tämä naishahmo tässä niin kuin ilmentää semmoista rakkaudellista tilaa, myötätuntoisuutta, joo mä tiedän, siellä käydään raskaita asioita, mä oon rauhallisesti ja en koita liikaa pakottaa tai puuttua tilanteisiin, sen sijaan keskityn nauttimaan elämästäni ja niin kuin, sitä laittaa kuntoon sitten, täällä niin kuin selkeys tulee aikanaan myöskin sinun ja tämän toisen osapuolen kanssa. Joo, vau, täältä tulee hyvät kortit tähän niin kuin loppuun, koska nimenomaan täällä tulee oikeuskortti ja sitten johdatus. Että sinulla on johdatus, voit luottaa siihen, että ohjaus toteutuu myöskin tässä sun rakkauselämäsi tilanteessa. Oikeus merkitsee tasapainoa. Sitten kun asiat ovat paremmin tasapainossa, niin myöskin ihmissuhteesi tasapainottuu. Ja jotenkin tulee mieleen, että niin kuin tasataan tilit tuossa oikeuskortista, tulee mieleen niin kuin jotenkin, että niin kuin haluttaisiin tasata tilit tämän kyseessä olevan henkilön kanssa, koska jotakin keskeneräistä on jäänyt. Ja luonnonlakihan on se, että asiat hakeutuu tasapainoon, niin oikeuskortti kertoo, että näin todellakin tulee tapahtumaan.
Ja myöskin tässä tilanteessa tapahtuu korkeimmaksi parhaaksi nyt sitten oikeus tulee toteutumaan. Eli jos sinä mietit siellä, että maailma on epäoikeudenmukainen paikka, niin täällä vakuutetaan sinulle, että kyllä täällä oikeus tulee toteutua, tilit tasoittuu tasapainoisempi. Pyri itse tasapainoon omassa elämässä. Siellä ollaan nyt vähän niin kuin perustaa revitty auki sieltä lanttien kuningatar. Joo, tässä voi olla kyllä jostakin sielun kumppanista, läheisestä sieluyhteydestä kysymys, koska saman maan pariskunta ilmestyy sekä kuningas että kuningatar. Kuningattarilla on vähän tällä niin kuin remonttia meneillään, kun tuolla tulee käänteisenä, mutta se voi merkitä myöskin sitä, että niin kuin joku tämmöinen yksinolo tulee päättymään. Joku nimittäin on ollut siellä, mä näen yksinäisen naisen, pitkään ollut yksinäinen, pitänyt niin kuin käydä omia juttuja läpi ja niin edespäin. Ja tämä niin kuin näyttää, että niin kuin kyllä tulee vielä niin kuin tasapainon harmonian aika, sinullekin löytyy kumppanuus ja asiat ratkeavat parhain päin myöskin rakkauselämässäsi. Mutta tosiaan täällä, mitä täytyy ensin hoitaa kuntoon, niin ne ovat niitä perusasioita, kun näytetään perussakraa, lantti, energia, raha, terveys, fyysinen hyvinvointi on nyt tärkeää, uratavoitteet, oletko työssä, mitä haluat tehdä vai haluatko muuttaa elämäsi työelämän osalta. Haluatko laittaa raha-asioita kuntoon, perusasioita, terveyttä? Nämä on semmoisia, joihin keskittyminen edesauttaa myöskin yllättävällä tavalla sitten noita parisuhde- ja rakkauselämän kuvioita. Kaikki vaikuttaa, tuo on juurikin tyypillisimpiä, nämä juurisakran probleemat, riidat rahasta ja niin edespäin, jotka aiheuttaa konfliktia ihmisten välissä suhteissa. Ja täällä on epävarmat ajat, niin se heijastuu varmastikin siihen myöskin tähän nyt sitten, että kun ei olla oikein varmoja mistään, ei olla varmaa työstä, rahasta, turvallisuusasioista, niin silloin ei olla niinku tää niin kuin epävarmuus kohdistuu nyt myöskin tähän rakkauselämään, semmoinen viesti tässä on. Ja kuitenkin alut, loput, ajankohtaisia 1 ja 9, niin tämä niin kuin näyttäisi kuitenkin, että tästä niin kuin jonkinlainen uusi elämänvaihe on alkamassa ja johdatus on nyt sitten kohti rakkaudellisempaa suuntaa. Otetaan tuosta vielä yksi, mä teen jäsensivustolle vielä laajemman katselmuksen sitten tässä, että missä oikein mennään, niin jos haluat katsoa bonusvideon, niin voit liittyä tuosta liity-nappulasta tämän videon alapuolella, siinä kellon vasemmalla puolella on se liity-nappi, niin perusjäsenyydellä avautuvat nämä bonusvideot. Joo, mitään varmaa ei nyt anneta. Tämähän on se hirveän vaikea meidän mielelle, kun se elää siellä tulevaisuuden peloissa. Niin se, että ei niin kuin tietää, että ei tiedä. Mutta nyt on semmoinen vaihe, että nyt on mahdotonta sanoa tässä tilanteessa mitään varmoja vastauksia, mutta mikäli tulevaisuus huolettaa sinua, niin koita fokusoitua nyt hetkeen. Koita vetää se fokus sieltä tulevaisuuden murheista ja peloista tähän hetkeen. Mitä tapahtuu? Onko sulla mitään hätää tässä olemassa olevassa hetkessä? Ainoastaan aika näyttää, aika tulee ratkaiseen tämän tilanteen kaikkien korkeimmaksi parhaaksi, luota siihen, sulla ei tarvitse ratkaista, korkeampi voima ratkaisee tämän ja aika näyttää, miten siinä tulee sitten käymään. Jotakin sydämen aktivointia, parantumista olettaisin olevan nyt käynnissä, sillä täällä tuo sydän korostuneesti
naishenkilön rinnasta tuolla näkyy sitten. Joo, katsotaan bonusviestit tuolla jäsensivustolla. Kaikille muille toivottelen ihanaa kesän jatkoa sinne. Ja tosiaan listan henkilökohtaista palveluista löydät tuosta videon alalaatikosta. Hei hei!